Ja ole hyvä. Mites tämmönen niinku, kohtaus, niin millä tavalla siihen voi valmistautua? Mun mielestä se, että niinku, koska ovesta voi tulla ja mennä niin monella tapaa ja sitten tavallaan kun niitä on kuitenkin nähnyt elokuvahistoriassa, TV-historiassa aika paljon, että sitten tavallaan, että haluanko mä nyt yrittää tuoda siihen kanoniin jotain ihan uutta. Vai varastaako parhaita? Niin, ja kunnioittaako perinteitä. Et tunnistatko se sieltä se, että mistä tää niin oli? Kyllä siinä oli jotain manner-eurooppalaista mun mielestä. Siinä on, se on se näyttelijän työ. Sitten se on toisaalta samaan aikaan, mä tiedän, että tavallaan tätä niin kuin omaa salaisuutta ei saisi koskaan paljastaa, että on ehkä semmoinen, niin kuin, no joo, mutta metodeita on monia. Mutta tää on niin kuin ihan selkeä, tää on mun mielestä, että onko tää 20, vai mikä luvun lukko, tää ammoi kuitenkin. Ja se on myös niin kuin vasemmalla kädellä, jos sä vedät, niin sä vedät, ja sit sä niinku, teet tää on tää tiimityöhän on tärkein teatterissa ja elokuvateossa. Nyt mä teen vaan kuivana, että tässä ei ole vielä tykkää. On monologinäyttelijät tykkää. Ihan hyvin. Ja nyt sun kanssa. Joo. Ja mä otan niinku vastaan hänen antavan, joo. Ja nyt mä suljen tän oven näin. 1178. Ei oo totta. Me ollaan kahdestaan. Mennään äkkiä. Joo.